Remecon on tämmöinen konepaja. Me ollaan erikoistuttu hoitosiltojen valmistukseen, eli meillä lähtee ihan siitä, että osa projekteista aloitetaan tuolla mittaamalla paikan päällä ja valmistus on kaikki sitten Joutsenossa konepajalle. Remecon Oys työskentelee tällä hetkellä noin 75 henkilöä, joista sitten 20 on toimihenkilöä ja sitten tuossa hallipuolella on reilu 50 työntekijää, joista semmoinen 30 hitsareita. Aika paljon menee prosessiteollisuuteen, meidän tuotteita sitten menee säiliöiden ympärille ja myöskin rakennusteollisuuteen jonkun verran. Ja loppusijoituskohteet on iso osa ympäri maailmaa menee sitten, että varmaan semmoinen 20% jää Suomeen sitten. Standardit määrittää hyvin pitkälti meidän tuotteen, että on aika tiukat pykälät, minkä mukaan pitää suunnitella hoitosiltoja ja meillä on noudatettava niitä sitten kaikissa tuotteissa. Joo, meillä on tämä Kempin järjestelmään syötetty kaikkien hitsareiden pätevyydet ja hitsausohjeet ja niitä hallitaan sitten tämän järjestelmän kautta. Niillä saadaan luotua työmääräimiä hitsareille, sen lisäksi seurattua miten työt etenee ja se on myös sitten tämän laadunhallinnan kannalta ihan hyvä työkalu, josta pääsee jälkikäteen katsomaan, että minkälaisilla arvoilla siellä on hitsattu ja mitä on kaariaikasuhteet ja mitä kukakin siellä on tehnyt. No ensi lukijalaitteella aamulla niin vetää itse, laittaa sisälle ja sitten sen jälkeen ottaa sen työnumero siitä kuittaa ja sitten senkin laittaa työn aloitus. Sitten kun se työ saadaan valmiiksi, niin se työn lopetus tulee siihen. Kempikone, se on hyvin onnistunut. Toimii hyvin ja tuo pulssi on ehdoton noissa. Etenkin musta, jos hitsaa, niin ei tule roiskeita. Ja sitten alumiinihitsauksessa on niinku välttämätön se pulssi. Tarkoitus on viedä järjestelmää eteenpäin, että se kattaisi myös ton pakkaamon toiminnan. Eli siinä voisi pakkaa ja käyttää tätä järjestelmää myös osia pakatessa. Se ongelmatilanteessa apua on saatu hyvin nopeasti. Tarkoittaisi, että tänne on saatu myös ihan henkilö paikan päälle auttamaan. No kyllä nuo laatuvaatimukset, kun kasvaa koko ajan, niin on meillä ollut helpompi toteuttaa nyt Kempin avustuksella sitten tätä laatua ja vaatimuksia vastata. Ja erityisesti laitteiston ansiosta.